Tässä on kokonaan uusiksi rakennettu LX erillisistuimilla oleva 5 metrin kokoluokassa oleva alumiinivene. Uutta on runko ja uutta on sisusta. Veneen perästä, jos lähdetään, siellä on uudistuneet isot hyvät uimatasot. Perästä löytyy kuomutalli, mihin kuomu menee piiloon ja ilman kuomua niin toimii hyvänä varastointitilana. Uudet pulpetit, siellä on hyvät tilat 7-tuumaselle ja isommallekin karttaplotterille uputusasennukseen. Kaikin puolin loistava kokonaisuus. Minkälainen masina tuohon perään tarvitsee, paljon sitten maksaa? 560 hevosvoimaa on moottorisuositus. Suositus ja molemmilla oikeastaan toimii hienosti kyllä, ja pakettihinta on siellä 25 000 tuntumassa.